Olipa kerran pieni siemen. Vuosien saatossa siemenestä kasvoi mahtava kuusi. 50 vuotta sitten tuhansia tuon kuusen taimia jaettiin istutettavaksi ympäri Suomea. Missä ne ovat nyt? Tässä sarjassa kierrämme Suomea etsimässä vuonna 1967 istutettuja kotikuusia, joita jaettiin Suomen 50-vuotisen itsenäisyyden kunniaksi. Tulevissa jaksoissa käymme jokaisessa Manner-Suomen 18 maakunnassa ja etsimme kustakin maakunnasta kaksi kotikuusta. Matkamme alkaa kesäiseltä Uudeltamaalta, jossa sijaitsee Suomen pääkaupunki Helsinki, joka on myös keskeinen osa Helsingin seutua. Suomen ainoaa metropolialuetta. Noin 1,5 miljoonan asukkaan metropoli koostuu Helsingin, Espoon, Kauniaisten ja Vantaan muodostamasta pääkaupunkiseudusta sekä 10 kehyskunnasta, joita ovat esimerkiksi rautatiekaupungina tunnettu Hyvinkää. Kaupunki toimi välietappina monille Amerikan siirtolaisille matkalla Hangosta lähteviin laivoihin. Hyvinkäällä toimii myös Suomen rautatiemuseo. Museossa voi nähdä vetureita useilta vuosikymmeniltä ja sieltä löytyy vaunuja keisarin ja presidentin vaunuista aina kolmannen luokan matkustajavaunuihin. Vaikka metropolialue kattaakin ison osan Uudenmaan maakunnasta, on Uudellamaalla elämää pääkaupunkiseudun ulkopuolellakin. Kuten esimerkiksi Itämeren rannalla yli 8,500 asukkaan Hangossa. Satamakaupunkina tunnettu Hanko on paitsi Uudenmaan myös koko Suomen eteläisin kunta. Lukuisien kesätapahtumien ansiosta Hanko onkin kaupunki, joka elää kesäisin. Tänään kuitenkin pysymme hieman lähempänä pääkaupunkia ja vierailemme kahdessa Helsingin seudun metropolialueen kehyskunnassa, Vihdissä ja Mäntsälässä. Noin 45 kilometrin päässä Helsingistä sijaitsee lähes 30 000 asukkaan Vihti. Vihdin kunnasta ovat lähtöisin sellaiset merkkihenkilöt, kuten Anssi Kela, Jani Sievinen, Jari Sillanpää ja Markus Selin. Varsinaisesti Vihdin kuntakeskus on Nummela, joka on Vihdin suurin taajama. Me tutustuimme kuitenkin lähemmin Vihdin kirkonkylään, kunnan toiseksi suurimpaan taajamaan ja entiseen hallinnolliseen keskukseen. Yli 6000 asukkaan kirkonkylän keskeisin rakennus on komea, tiilinen Kustaan kirkko, joka kohoaa kylän keskellä. Vuonna 1772 valmistunut kirkko on palannut kahdesti salamaniskun seurauksena, mutta se on rakennettu aina uudelleen. Alun perin kirkko rakennettiin korvaamaan Pyhän Birgitan kirkko, jonka rauniot löytyvät edelleen Vihdin kirkon kylästä. Pyhän Birgitan kirkko rakennettiin keskiajan lopulla, ehkä vuosien 1500 ja 1520 välillä. Kirkko oli suorakaiteen muotoinen harmaa kivikirkko. Koska kirkko oli rakennettu pehmeälle maaperälle, seiniin alkoi syntyä halkeamia, ja kirkkoa täytyi ajan saatossa korjata runsaasti. Vuoteen 1801 mennessä kosteus oli turmellut kirkkoa niin pahoin, että Vihdin pitäjäkokous myi sen huutokaupalla. Kirkosta purettua materiaalia käytettiin uudelleen navettojen rakennusaineena. Kirkon läntinen seinä sortui syysmyrskyssä vuonna 1869. 15 minuutin matkan päässä Vihdin kirkonkylästä sijaitsee ensimmäinen kotikuusemme. Kuusi sijaitsee maatilalla, jota Rantasen suku on hallinnut jo 100 vuoden ajan, aina vuodesta 1916. No meitä on nyt kolmas polvi asumassa näillä nurkilla. Isoisä
tuli tähän 1916, joten meillä on nyt 100 vuotta täynnä. Ollaan näillä nurkilla asusteltu ja talo on ollut pienempi torppa silloin ja jokainen on vuorollaan vähän laajentanut ja kehittänyt. Ja tämän rakennuksen isä teki 64 vai? 64, joo. Valmistusvuosi oli silloin ja silloin sinä urakoit vielä päätoimisena hiekan ajoa ja sorakuljetuksia ja useampi kuorma-auto ja kaivinkone. Meillä oli oma hiekkamäki tuossa, mikä on nyt tullut vähän niin kuin kuopaksi. Ja mä olen 21 vuotta siitä sivutoimisena soraa tähän lähiympäristöön. Kunnes sitten saatiin lisää maata ostaa ja vähitellen vaihdettiin sitten isäntääkin, niin mä lopetin sen sorana. Niin sä toimit silloin innokkaana kunnallispolitiikassa niin mukana. Niin. No niin, mä olin sekaantunut vähän pahasti sitten kaikkiin hommiin, että oli vähän vaikeutta, kun oli karjan talous oli ja lapset oli pieniä ja joka ilta melkein oli jotain kokouksia, varsinkin syksyisin. Mutta sulla oli aikaansaama vaimo ja helpas juosta kokouksissa. Niin. Oli niin lyhyt, vaimo sai niin lyhyltä matkalta. Niin sekin. Se auttoi. Ei kai. Selkinyt mihinkään pitkälle menemäänkään. No me oltiin kivaa, kenellä lapio kädessä pysyi, mutta tietysti mä olin siinä yhtenä kuitenkin. Ja tässä meidän kohdalla niitä. Tämä opettaja Kaattari oli siinä niiden lapsien kanssa sitten ympärillä ja lauloivat. Se oli oikein juhlallinen tilaisuus. Niin Kaattari, kun sinäkin molemmat olitte sodan käyneitä miehiä, niin osasi antaa itsenäisyydelle erityisen arvon. Kyllä. No se oli semmoinen pallokenttä ensin alkuun, se vähän kärsikin siitä pallon pelistä. Juuret alkoivat tulla niin pintaan, mutta niihin täytyy tuoda välillä aina multaa lisää ja istuttaa nurmikko siihen, että ne sai juuret kasvaa, mutta nyt se on viime aikoina saanut rehevöityä ihan omassa rauhassa. Olihan sitä hauska muisto siitä, kun sen kerran kun sulkapalloa pelattiin nurmikolla ja sulkapallo jäi kuusen latvaa, niin kyllä se oli tämä vanha mestari, mikä meni reippaana miehenä ravistelemaan sitä kuusen runkoa ja sen kevään uusi latvakasvain katkesi, mutta siitäkin kuusi vaan jatko ja tokeni. No onhan sillä aina ollut vankka arvo, että kyllä se heti kakarasta jo opetettiin, että kuusta ei sitten mennä kiipelemään eikä oksia sahata ja ei siihen ole naulalla linnunpenttöjä runkoon lyöty kiinni. Että kyllä se on aina tehty selväksi, että se on kotikuusi ja sen paikka on tuossa. Ja näin on viesti mennyt seuraaville polvillekin eteenpäin, että kyllä se kotikuusen paikka on siinä ja sille osataan iso arvo antaa. Se pysyy ja kasvaa tuossa. Niin kauan kuin ei vaan mäntypistiä sen toukat iske. Siitäkin ettei taistella. Kyllä, kuusen paikka on siinä ja se säilyy. Yhtä pitkä taivaan sillä kuusella kuin meidän avioliitolla. Meidät on vihitty vuonna 1967. Joo, juhannuksilla. Että ensi vuonna sitten 50 vuotta. Se täytyy sitten kuusen juurella. Se täytyy kuusen juurelle sitten tulla skoolaamaan. Mutta ihan sun talona täyttää 100 vuotta tänä vuonna. Vahvat juuret tässä on. Ja tulee olemaan. Ensimmäiset asukkaat, liki 21,000 asukkaan Mäntsälään saapuivat jokia pitkin mahdollisesti keskiajalla. Tätä ennen seutu oli ollut hämäläisten erämaata. Kaupungin historian tunnetuin tapahtuma lienee Mäntsälän kapina. Kapina alkoi Ohkolan työväentalolta
27. helmikuuta 1932, kun Lapuan liikkeen kannattajia tuli estämään SDP:n kansanedustaja Mikko Erichin puheen pitämistä. Mäntsälä oli kartanopitäjä, jossa maat kuuluivat kartanoille. Lähes joka kylässä oli kartano, ja niillä oli suuri merkitys paikkakunnan historiassa. Tarina kertookin, että keisari Aleksanteri I olisi ihastunut Mäntsälän kartanon tyttäreen Ulrikka Möllersvääriin Porvoon valtiopäivillä. Keisari vieraili kartanossa, ja pari vuotta myöhemmin neiti Möllersvär kutsuttiin keisarilliseksi hovineidoksi. Mäntsälän Sälinkään kylässä kasvaa seuraava kotikuusemme. Kuusen juurella ei ole laattaa, joten taimi on todennäköisesti lähimetsiköstä haettu. Mutta eihän se kuusen symbolista arvoa vähennä. Kuusi sijaitsee Mervi Lindfeltin lapsuuden kodin pihassa. Koti on vaihtanut omistajaa jo vuonna 2014, mutta kävimme haastattelemassa Merviä Heinolassa. Sen on isä istuttanut vuonna 1967. siihen pihapiiriin. Siihen aikaan oli vaan semmoinen pieni mökki, missä mun vanhemmat asui ja minä synnyin siinä vuonna sitten myöskin, että olen itsenäisyyskuusen ikätoveri. Kyllä siitä on puhuttu ihan silloin, kun mä olin ihan pienikin, niin puhuttiin jo. Puhuttiin, että se on itsenäisyyskuusi. Ja se on sen kunniaksi istutettu, kun Suomi täytti 50 vuotta. Ja minä silloin lapsena ajattelin, että siitä on hirveän kauan, vaikka se nyt ollut kuin muutama vuosi silloin, mutta vaikka alle kymmenen vuotta. Tai luulen, että siitä on ollut puhetta siihen aikaan, että sellaisia aiotaan istuttaa. Ja hän ei sellaista kaupasta ostanut, että eikä sitä laattaakaan sitten hommannut, vaan ihan vaan siinä pihapiirissä sen sitten teki. Niin kuin. Siinä oli semmoinen toinen pihakuusi. Ja oli sitten kuulemma pihtakuusi. Ja siitä hän on sitten ottanut alun tähän itsenäisyyskuuseen. Pienenä opettelin ajamaan polkupyörää. Ja sitten kaaduin siihen kuuseen, ihan kuusi juurella oli semmoinen terävä kivi ja sitten siihen loukkasin. Onkin pikkurillista lähti kynsi sen jälkeen, että sen verran siinä sattui silloin. Kuuseen silloin kapsahdin polkupyörällä. Minusta se oli vielä nätti kuusi aina, kun se oli niin ryhdikäs ja semmoinen suora. Ja semmoinen pieni niin kuin minäkin olin siihen aikaan, niin tykkäsin siitä kyllä. No, kun siinä sattui sitten sillä tavalla, että siitä oli juuri otettu kuva siitä kuusesta ja minusta sen kuusen juurella, kun oli viimeinen tilaisuus ottaa se kuva, kun uudet asukkaat justin sillä hetkellä, kuvanotto hetkellä ajoi pihaan, eikä mä ollut heitä silloin vielä tavannutkaan ollenkaan, niin sitten kun he tuli siihen pihaan, niin mä sitten heti aloin kertoa heille, että tässä muuten on tämmöinen itsenäisyyskuusi, että siitä otettiin justiin nyt kuva, että kun se nyt jää teidän hoiviin tänne, niin sitä ei kuota sitten enää meidän toimesta, niin kerroin sen heille sitten, että se on sellainen kuusi. Ihan hyvin, ei se hullumpi idea ollenkaan. Se on mukava perinne kyllä, että voisin sellaisen kyllä hyvinkin istuttaa ensi vuonna. Ensi viikolla lähdemme valloittamaan länsirannikkoa ja suuntaamme saaristoiseen Varsinais-Suomeen. Thank you.